Ja siellä sitten lukee erikseen, että Spotify kieltää alustallaan sisällön, joka tukee vaarallista, virheellistä tai harhaanjohtavaa sisältöä COVID-19-taudista ja voi aiheuttaa haittaa tai muodostaa suoran uhkan terveydelle. Ja siellä on myös päivitetty siellä säännöissä, että kielletään myös esimerkiksi väkivallan ihannointi ja laittomien huumausaineiden tai aseiden ylistys, mikä on taas sitten mielenkiintoista siinä mielessä, että aika paljon taitaa olla kappaleita, joissa on näitä aiheita käsiteltynä.